No niin, jatketaan siitä, mihin me viimeksi jäätiin, eli Hogwarts Legacya, ja meillä on 2 oppituntia, mitkä pitäisi käydä läpi. Ja musta tuntuu, että sen jälkeen tavallaan että tutoriaaliosuus on vähän niinku tehty. Se toinen oppitunti taitaa olla tuolla ylhäällä jossain, mutta tässä on toinen ihan vieressä. Tämä taitaa olla pimeyden voimilta suojautumisen oppitunti. Tää on nyt vähän outoa, kun me ollaan 5-luokkalainen tai käydään 5. vuotta täällä, mutta tää on vasta meidän eka koulupäivä, joten saa nähdä. Me ollaan aika paljon jäljessä muita oppilaita ja katsotaan mitä käy. Ainakin me päästään taistelemaan, mikä on kiva juttu. Is that all you've got? Levioso! Professor Hackett! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Aikamoinen badass. Näyttää kasvoista vähän siltä Percivalilta tai mikä olikaan. Kenen muistossa mä käytin. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Okei, hyvä. Pidetään asiat simppelinä. Jep, eli nyt me opetaan Levioso. Lähdetään tää matkaan. Hyvä. Ja nyt me voidaan nostaa vihuja ilmaan. Ja luultavasti asioitakin. Oliks mä luokan ensimmäinen? Luonnon lahjakkuus. Now, let's try something a little larger. Okei, kiva. Tämmöiset taikaoppitunnit on kivaa, kun tää ei oo pelkkää teoriaa, vaan täällä oikeesti pääsee käytännön hommiin. Let us begin with a basic cast. Okei. See how the dummy deflected your cast. This Yep, time, silloin kilpi. cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. Okei, eli keltainen taika, koska toi Levioso on keltaisella tuolla, niin se menee ton kilven läpi. Levioso. Noin. Now, the basic cast. Well done. Okei. Vaikuttaa hauskalta. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Okei, huhu. Toivottavasti tää olla samat ja mun pitää kollektaa itteni. Okei, valka! This should be easy. Levioso, Protego. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Yep. I do enjoy a lively duel. Levioso. Ei, mitä mä painan nyt? Tässä on niin paljon näppäimiä, että menee välillä vähän sekaisin. Mut hei, me tarvittiin voittaa sen dueli. Mahtavaa. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Kiitti Sebastian. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hackett. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows Perhana goblinit. entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can.
Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Melkein kaikista niissä Harry Potter-leffoissa se All right. pimeyden That's voimilta enough suojelusopettaja spectacle for Class is dismissed. oli aina pahis. Mut tästä vanhasta mumpelista on vähän vaikea epäillä, että sit tuleekin yhtäkkiä joku hirveä paholainen. Hei, mitäs sulle kuuluu? You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Thanks. What up? If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Selvä. Voinko mä nostaa tätä? Levioso. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Cressida Plume. Tuo se kenen kanssa me juteltiin viime jaksossa. Ei, päästäks me tännekin? Okei, level 2 lukko. Milloin me päästään avaamaan lukkoa? Me vissiin tarvitaan se Alohomora-taika. Nice work. Speak with Sebastian, okei, tää on pakollinen tehdä, mut mä nopeasti katon, tässä on arkun kuva. Vai pitääks me vaan jutella I'd täällä? hate to face Professor Hecat in a duel. Revelio. Kartassa on selvästi arkku, mut siinä taitaa olla nuoli ylös, ehkä se on toisessa kerroksessa. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way, didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. En oo ikinä käyttänyt vandia kombatissa. Sanotaan, että mä en oo ikinä käyttänyt In vandia fact, it kombatissa. was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Okei, kuulostaa Exclusive and unsanctioned. mielenkiintoiselta. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Okei, Sebastian. hyvä asenne. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Okei, mahtavaa. No niin. Hei, me saatiin meidän eka leveli. Mä en tiedä, saadaanko me jotain skill pointteja vielä tässä vaiheessa. Katsotaan nopeasti. Okei, talentit ei oo vielä auennut. Nopeasti vilasin täältä Gearista. Mulla pitäisi olla change appearance. Joo, meillä on täällä uusia tavaroita, koska mä tilasin tän silloin ennakkotilauksena. Okei, tää itse asiassa aika siisti. Mikä tää on? Tää on meidän rohkelikon kakkoskaapu, mut pidetään tää. Tää vaikuttaa aika mahtavalta. Voidaanko me tätä muuttaa, tätä meidän... Okei, noniin. Itse mä oon nyt jo koulun tyylikkään kaveri. Ja matka jatkuu. Koitetaan käydä siellä toisella oppitunnilla Charmi-klassi. Sinne päin. Okei, se näkyy selvästi, että se on tuolla ylhäällä, mutta me mennään ekaksi alas. Tää on kyllä ihme siksokkelo tää koko linnoitus. Me kääritään täältä ylös. Testataan nopea pieni revelio tähän. Revelio. Sitten kuuluu semmonen tavallaan ääni, mutta mä en näe mitään erikoista. Can't wait till I'm old enough to apparate. No more falling off brooms for me. Okei, mitäs täällä? Soittaako joku noita taijalla vai onko se joku automaattinen? Kai se toimii automaattisesti vaan vielä ylöspäin. Okei, mihin mä nyt jouduin? Tää on aika siistinäköinen käytävä. Siellä on arkku. Itse asiassa ovi, minkä saa aukikin jopa.
36 rahaa. Minnekään mä nyt menin? Toivottavasti tää ei ole jossain, missä mä en sais olla. Ai hei, itkoneen muuten. Mitäs täällä tapahtuu? Well, aren't we the loveliest of them all? And I don't say things I don't mean. Näeks mä itteni peilistä, jos mä menetän? Näen. Okei. Ja nyt oppitunnille mä oon nähnyt tarpeeksi outoa tavaraa tälle päivälle. Siinä se on, okei, hyvä. Charmi-klassi, mä en tiedä mitä me opitaan täällä. Here, behind you. There is an open seat here. Natsai onai. Tämäkin on rohkelikko, mutta tälle me ei vissiin puhuttukaan vielä. So you are the new student. Have you met Professor Ronen yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Okei, mä mietinkin, että onks mulla kirjaa ollenkaan. I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Summoni. Se kuulostaa hauskalta. Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Okei. Eli me summonataan se vaan toisen kädestä pois. Onks täällä mitään karkotaseet? Steady around. Selvä. Lähdetään. Pitääköks? Painotaanko tossa aina vaan Xää? Vaikuttaa aika helpolta. Jos ne ois heittänyt sinne jotain neliöitä ja kolmioita välillä, niin... That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me! No niin, mennään oikein ulos asti. Onpa mahtava oppitunti. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to Oi, the hei, test, hei, kiva, right? okei. Tästä mä minipelistä vaan nähnyt jotain pieniä klippejä. So why don't we have our newest student start us off? Okei. Ilomielin. Professori Ronen. Mun pitää koittaa muistaa näitä nimiä, se tulee olemaan kyllä vähän vaikeeta. On one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Okei. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall. Haluaisin lukea ton tekstin, mutta se on vaikea kiinnittää huomiota, kun toi puhuu tossa vieressä. Practice is the best professor. Practice is the best professor. Eli summoning charm Accio pulls target closer to the caster.
Okei. Eli pidetäänkö me sitä pohjassa vai? Ja sitten me päästään se irti. Not to worry. Okei, uusi yritys. Mä koitan päästä se irti paljon aikaisemmin. Okei, mun pitää painaa näin. Jos painan R2 pois. Splendid. Okei. Please, stop! Don't lose your composure. Mä otin aluksi vain 4 pois, Very mutta mä pidin good. Thanks to R2 pohjassa. Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Okei. You'll be the blues Natsain just vuoro. as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Kumpi aloittaa? Sä aloitat. Let us see this. Okei. Olisiko paras tapa vaan kolkauttaa vastustaja pois? This is how it's done. Testata. Accio. Se oli liian hiljainen, mutta ainakin mä olen nyt 50 kans. Jos mä ammun siihen yhden vielä, niin sit se ainakin ehkä pamahtaa pois. Itse natsa on hyvä. Okei, nyt mä laitan vähän enemmän voimaa siellä ja... Hyvä. Ja nyt pysy siinä. Okei. Well played. Here we go. Koittaako se vetää tämän meidän nurin tästä näin? Ampuuko se ohi? Okei. Nyt me voidaan taktisesti miettiä, että paljon me tarvitaan pisteitä. Itse asiassa me ei tarvita yhtään. Mä voitin jo. No, koitetaan ländetä tää tonne lähelle 50 vaikka. Oi, ihan liian kova. Stop! No! Stay focused. Mulla on se ajatus niin millistä kiinni. Let us make this a bit more interesting, shall we? Okei, mun pitää miettiä, että se 50... Onko se 50 pistettä? On. I think we are well past interesting at this point. Se on aika iso alue, ei mun tarvi ihan ländätä tohon toiseen Enough päätyyn. chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Itse asiassa se on parempi laittaa ton 30 ja 50 väliin, koska sit se on vaikeampi kilkata poiskin sitten jatkoa ajatellen. Et ei sitä halua ihan tohon reunalle. That is how it's done. Okei, tää on aika paha. Itse asiassa mä nyt koitan vähän tälleen eri reittiä. Mä otan täältä sivusta tän. I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. Hyvä. Excellent control there. Kiitos, professori. Watch this. Okei, toivottavasti se kolahtaa tommoseen esteeseen. Onko siellä noin paljon oikeesti tilaa? There we go. Se on nyt 2 palloa tossa noin. Tekis mieli ländetä täysin tohon väliin. Koitetaan. Accio. Uh-oh. Please, stop! Oh no. Älä viitti. Be sharp. Ai. Ehkä vähän turha riski, mutta nyt voin pamahtaa ainakin tohon koloon. Yes! Okei. Mä pystyn tähän. Accio. Ei, se olisi pitänyt vetää kovempaa, please, no. Quite impressive. Eikä mä hävisin jo nyt. No, natsai. Hyvin pelattu. Sä oot hyvä tässä pelissä. Ei voi mitään. Very good, both of you. Well done. Ei olisi pitänyt yrittää sitä tuplakilkkausta siinä kakkospallolla. No, ei voi mitään. Se oli hauska minipeli kyllä. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Alright. Oppitunti ohi. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio.
Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Kiitti Natsai, ootpa se mukava. Se oli kyllä aika hyvä siinä pelissä. Se käytännössä teki pelkkiä täydellisiä siirtoja koko aika. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my fourth year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Onks tää aika samanlaista Ouagadougou? Tossa sanotaan Uganda tossa alla, mut sit taas Ouagadougou. Musta tuntuu, että Ouagadougou on joku kaupunki Ugandassa. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. Mielenkiintoista. Surely the magic is weaker. En mä vitti. Sellaista. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Is Ouagadougou a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. Okay. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Mielenkiintoista. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Onko niitä toisia kouluja näkynyt silleen muissa elokuvissa tai peleissä tai jotain? Mä aina pienenä oletin jotenkin, että Tylypahka on ainut tavallaan velhokoulu maailmassa ja sitten kaikki velhot tulee sinne niin, mut sit siinä Cressida on täällä constant accio this, accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe really. Cressida on mun lemppari. Mut siis se liekehtivä pikari, siinä tuli sit muista kouluista oppilaita sinne Tylypahkaan, niin sit oli vähän silleen okei joo. Loads of wisdom, but a bit mad. Muitakin kouluja on olemassa. No hei, professori. Olipa hyvä oppitunti. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. Yep. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Okei, kiva. Mut mielenkiintoista, molemmat se Ina ja sitten toi opettaja tavallaan mainitsi siitä, että mä hävisin sen ottelun. Aika paljon erilaisia dialogeja tässäkin, että jos mä olisin voittanut vaikka sen, niin ne olisi molemmat sanonut jotain vähän erilaista. Onko täällä luokassa jotain? Revelio. Ei taida olla. New quest available. Hello there. You're the new student, aren't you? Kyllä. Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. No joo. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. William Dale. Better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Alright. Tässä on taas chesti.
Sekin on tuolla ylhäällä kai. Revelio. Siellä. Se on vähän jännä, että se näkyy minimapissa jo tällä tai korkeudella. Menee vähän sekavaksi. Okei, olisiko täällä jotain? Hei, siinä on itse asiassa chesti. Hyvä. Tätä mä en sitten jostain nähnyt minimapissa. Onko jotain erikoischestejä kenties, mitkä näkyy? Werewolves, where were you? Oh. In the Goblin Rebellion of 1752. And by the end of it, the Minister for Magic was Albert. Toi Peeves on joku ihme trolli, joka vaan menee täällä. Fun, I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight. It's a bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. Kun on riimit tuolla Peevesillä kyllä. Toisessa maailmassa se olisi voinut olla joku rap card tai jotain. 03. Ton pitäisi olla varmaan 2 ton kysymysmerkin. Eli jos 2 on eka kysymysmerkki, niin toka kysymysmerkki on 2 kysymysmerkkiä, eli se olisi 4. 4. Meiltä puuttuu 8. En mä tiedä yhtään mitä tää... Tota voi vaan rollata... Ai, siellä oli siis toinen. Eli mikä on kysymysmerkki ja mikä on 2 kysymysmerkkiä. Okei. Mietitään tää nyt. Kysymysmerkki on 2. Jos me lähdetään täältä laskemaan pöllö, yksarvinen on 2. Eli tää on yksarvinen, kuvitellaan niin. 1, 2. Missä se on? Okei, mä löyän yksarvista täältä pistään. Ehkä se ei olekaan oikea vastaus. Jos me lasketaan vaan 1, 2. Toi kuvaisi sitten se. 1, 2. No tähän saa kyllä sitten taas ton. Ups. Okei, mä sain sen auki. Mä ehkä tiedän mitä mä laskin sen, mutta mä en oo taas 100 varma. Lopussa mä olen vaan testaamaan. Koska mä tavallaan osasin odottaa, että nyt se oikea vastaus tulee sieltä. Mutta en tiedä yhtään, että oliko se oikea idea. Mut hei, me saatellakin uusi itemi. Okei, ensimmäistä kertaa jotain upgradettavaa. Kiva nähdä pitää erilaisia statteja, se tuo sitten lisää. Vai tuoko mitään? Okei, meidän offense nousee. Tödi, nyt me tehdään luultavasti enemmän lämää. Noin. Sitten meidän pitää erikseen muokata se vielä tähän ulkonäköön, jos me halutaan. Mutta itse asiassa pidetään se nyt tällaisena. Tää on ihan ok. Se menee vähän tylsäksi, jos mulla on koko ajan se sama kaapu päällä. Se on niin siistiä, että mä voisin käytännössä pitää sitä koko loppupelin, mutta vähän nyt vaihtelua tähän. Mut joo, meidän story missioni vielä vissiin jatkuu. Me voidaan heittää että meidän You are not currently tracking anything. Mut hei, mä näin sen lentävän kirjan tässä äsken. Revelio. Mihin se meni? Mä oon nyt kai vetää sen itteeni tällä taijalla. Hello. Accio. Levioso. Levioso toimi. Saatiin Field kuidepeitsi sieltä, niin. Ja melkein level 3. Mut okei. Voisin seikkailla tätä paikkaa vaikka kuinka kauan, mutta meidän pitäisi varmaan trackata seuraavaa tehtävää, eli avataan kartta ja laitetaan sieltä niin.
Okei, meillä on 2 vaihtoehtoa täällä. Cross Advance Round 1. Olisi tavallaan kiva käydä testaamassa vähän meidän taisteluabiliteaa, mut tää kuitenkin tää eka story mission nyt loppuun. Tässä pitää vielä tavata professori Weasley ja sitten me vissiin käydään siellä Hogsmeadessa hakemaan meidän tavarat. Mä saan vihdoinkin mun oman taikasauvan ja kaikkea. Joten otetaan toi. Nyt se vissiin träkkää sitä. Jääköltan toimikseen. Joo, okei, nyt mulla näkyy toi tossa noin. Nää sitten varmaan kun mä pääsen sinne Weasleyn luokse. Mä en tiedä nyt kuinka pitkä matkata tulee olemaan. Hetkonen, mä näin pienen peitsin vilauksen tässä näin. Niissä pitää olla tosi lähellä kyllä, että se ilmestyy sitten kunnolla. Wyvern Fountain. Aika siisti. Nostaks meidät level 3, hyvä. Taidot nousee. Revelio. Tässä pitäisi jossain olla arkku heikissä. Itse asiassa mä muistan tämän paikan nyt, kun mä kävelin tästä ohi viimeksi. Mä haluan käydä testaamassa mielenkiinnolla. Täällä taisi olla oven takana, jos mä oikein muistan. Jep, täällä on tämmönen samanlainen. Katsotaan, osaaks mä nyt sen. Kysymys. Ei siinä. Aha. Hyvä. Pitää olla nopea ton Akion kanssa, mutta siis tossa on 1 kysymysmerkki. Missä on se toinen? Mun pitäis löytää se ensinnäkin, että mä voin tehdä ton putslen. Ei näy tossa. Olisiko se täällä ylempänä? Joo, se on itse asiassa taas tuolla. Elikkä joo, nyt vaan mietitään tää matikka-ongelma tässä näin. Tää onkin selvästi vaikeampi, koska tässä on vähemmän noita numeroita ja enemmän näitä symboleja vaan suoraan. Me pitää luultavasti aloittaa tuolla 11 ja sitten koittaa siitä päätellä. Ehkä meille tulee näistäkin joku tutoriali jossain vaiheessa tai jotain. En tiedä. Mä mietin tota myöhemmin. Nyt mennään tekemään tätä tehtävää loppuun. Ja hyvä, että tässä on tommosia oikeesti putsleja, jotka laittaa miettimään. Mä vähän pelkäsin, että tää tulee olemaan liian helppo. Tai silleen, että kuitenkin Harry Potter-peli, että on tehty ehkä jollekin enemmän lapsille. Ja sitten putslet on kaikki jotain ihan easy peasy. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Okei, jostain huoneesta puhuu. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hackett and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Mitä taasko se utelee? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Okay, what? More work? I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier. Yep, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Okei, musta tuntuu, että mä oon valmis vaan menemään. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Okei, mä voin valita. Natsai Onai, kutsuks mä sitä jo Nadiksi? Naddy. How about Naddy? I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area.
She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Theophilus. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Okei. Natsai Onan kanssa vähän butterbeerille. Mutta ekaksi meidän pitää hoitaa hommat. Report to Professor Ronan. Alright. Speak to Professor Ronan to receive your first assignment. Okei, ensimmäinen assignment. Mitä ne on? Quests given to you by Hogwarts professors. Okei, jotka antaa uusia taikoja. Mending Charm Repero. Selvä. Se on onneksi tässä ihan vieressä. Annapas meille meidän assignmentti. Ei se ole kiva pöllö. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the Mending Charm Repero. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Repero in no time. Alright. What is the purpose? I'll start on the task right away, Professor. Search areas on the minimap. Collect flying page, okay. This is the right area. I wonder where the flying page is. Hyvä, kyllä siinähän se on. Got it. Okei, hyvä. Tässä on samalla myös XP:tä ja päästään vähän tutkaille tätä linnaa. No itse asiassa molemmat on tässä ihan lähellä. Siinä. Se oli easy peasy. Me lähestytään kohta level 4 myös jo. I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Jep, Let mä oon us aika give the huono old lahjakkuus. mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a No niin, sieltä tuli itse asiassa 4. Hyvä. Kiva, tämmönen ympyrä pitää vetää tällä. Pam. Pam. Ja hyvä. Aivan mahtava. Nyt mä voin korjata asioita. Ja mun spell wheel on täynnä, nyt mulla on 4 taikaa tuolla noin. Okei, eli siltoja sun muita voidaan. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought Broken it statue by the alcove. out. Tossa jo, hyvä. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Works like a charm. Opetti meille charmin just. Funny guy. Voinko mä vetää ton pöllön tuolta? Sekä... Okei, en mä viitti tehdä siihen mitään muuta. Vahingossa haluat tuhota tuommoista viatonta pöllöä. Mut joo, varmaan ensi kerralla mennään sitten Natsun kanssa sinne Hogsmeadeen hakemaan meidän tavarat. Ja niin edelleen. Mut hei, jos piditte tästä videosta, että tekemistä tykkää, jos mennään ensi kerralla. Ja sitten kuitenkin moikka moi ja näkemiin!